suuri viime kesänä ja Italiaan ja Kreikkaan on tullut paljon pakolaisia. Nyt tämä sota, Hamasin hyökkäys Israelia vastaan, tulee vaikuttamaan siihen, että tämä sota laajenee sen verran, että sieltä tulee pakolaisia. Palestiinasta on lähtenyt nyt 300 000 pakolaista ja sieltä on arvioitu lähtevän 1 miljoona pakolaista. Kysyisin sisäministeriltä, että onko tästä asiasta keskusteltu EU:ssa, että millä tavalla tähän varaudutaan? Ensinnäkin EU:ssa on vastikään saatu yhteisymmärrys tästä maahanmuuttopaktista, joka luo sen, että kaikki EU-maat käsittelevät samalla tavalla tulijoita. No, sinänsä tästä asiasta ei suoraan ole vielä käyty keskustelua, mutta ensi viikolla Brysselissä kokoontuu oikeus- ja sisäministerien neuvosto, jossa varmasti tätäkin asiaa käsitellään. Mutta luonnollista lienee, että tämmöisessä tilanteessa painetta saattaa tulla myöskin Eurooppaan.